ääriviitteiden hallintaa Zoterolla, eli näitä ohjelmia on vaikka kuinka paljon, millä voidaan tekstiin integroida ja hallita lähdeviitteitä. Zotero on yksi niistä. Zotero on ihan kiva, ilmainen, avoimen lähdekoodin palvelu. Löytyy siis zotero.org-osoitteesta. Täältä voi sen ladata. Ladata erikseen niin Windowsille, Linuxille kuin Macillekin. Täällä on vielä tämä vanha Zotero 4, joka toimii suoraan selaimessa, eli sitä ei tarvitse niinku minkäännäköistä muuta erillistä asennusta, vaan tuohon Firefoxiin voi lisätä pulkarin. Nykyisellään tämä vitosversio muokkaisi sitä niin, että tarvitaan tuollainen standalone ja tuo konnektori. Toimii sekin kyllä ihan hyvin. Sitten kun tämä on ladattu, mulla on tässä nyt se nelonen kiinni tässä Firefoxissa. Niin tässä näkyy kaikki mun lähteet, mitä mä oon ottanut talteen, mitä mä käytän. Jos mä haluan tänne muokata jotain lähdettä, niin tuosta vaan auki ja tänne vaan muokkailemaan nimiä, päivämääriä, julkaisujen, vuosikertoja, YMS. Jos halutaan lisätä tänne uusi lähde, niin tuossa on esimerkiksi tuollainen Magic Wand-nappula, taikasauva, jolla voi esimerkiksi ISPn tai DOIn mukaan lisätä lähteen tänne näin. Tai jos tietää, tai jos on joku vanha juttu, niin sitten sen voi lisätä, jolla ei esimerkiksi ole mitään ISBN tai vastaava, esimerkiksi sähköposti tai podcasti tai patentti tai vastaavan, tällaisen voi tänne lisätä. Jos halutaan suoraan web-sivuilta lisätä, niin tässä olisi tällainen kiva juttu kuin Open Source Computer Game Application and Empirical Analysis of Quality Concerns. Eli mä haluan tämän lisätä tuonne mun Zoteroon, tuolta löytyy export. Sitten exporttaa sen vaan. Zotero ilmoittaa, että voitaisiin ottaa tää kyytiin, otetaan kyytiin. Eli nyt pitäisi täältä löytyä sellainen kuin Open Source Computer Game Application. Nyt se hyppäsi tänne mun Zoteroon talteen. Ihan samalla tavalla, jos mä olisin tästä kopioinut ton DOIn ja liittänyt sen tohon noin, niin se olisi myöskin toiminut, ei siinä mitään. Ei lisätä sitä artikkelia nyt kahteen kertaan. Mikä Zoterossa on tietysti oikein kätevää, tai kaksi kätevää asiaa, on se, että nämä on koko ajan pilvessä tallessa nämä tiedot. Ne ei ole tässä mun koneella, vaan ne on pilvessä. Kun mä olen kirjautunut tänne Zoteroon sisään, mä voin mennä niitä selaimella katsomaan täältä omista tiedosta niitä lähteitä. Ja ihan millä tahansa maailman koneella, jolla mä käytän Zoteroa, niin mulla on silloin käytössä ne kaikki lähteet. Eli jos mä satun olemaan jossain kirjastossa, niin mä voin siellä jatkaa töitä tai vastaavalla tavalla. Ja sitten toinen on tämä Group Libraries, eli mä voin jakaa muiden kirjoittajien kanssa kansioita ja kasata yhdessä lähteitä ja sitä kautta tehdä tutkimusartikkelia yhdessä. Eli tällä tavalla kerätään lähteitä, mutta sitten on tietysti itse kirjoitusprosessi, minne pitää ne lähteet työntää. Eli mulla on tässä tällainen hieno Lorem Ipsum tekstidokkari. Tää on nyt LibreOfficella, ihan samalla tavalla tää toimii Wordilläkin, jos Wordia haluaa käyttää. Ja tähän, tää ensimmäinen kappalehan, ensimmäisen kappaleen tuo lause, vaikka oli ihan selkeästi siitä äsken lisäämästäni Open Source Game -artikkelista. Eli mä haluan nyt lisätä tähän lähdeviitteen siihen artikkeliin. Täältä löytyy tällainen Insert Citation-nappula, painetaan sitä. Mä en ole vielä tähän dokkariin valinnut mitään formaattia, missä formaatissa nämä lähteet on. No, numeroviittaus on nyt tässä tilanteessa ihan hyvä, eli valitaan toi IEE. Ja nyt sitten se haetaan se Open Source Computer Game Application, ja se on siinä, painetaan Enteriä. Sinne hyppäs nyt, että siinä on ensimmäinen lähdeviite. Lisätään tuohon toinen viite. Tietysti hyvä välillä johonkin omaan paperiin viitata. Vaikka tohon. No sitten on kiva tietysti, kun meillä on siellä kaksi lähdeviitettä, että saataisiin lähdeluettelo. Täällä on erillinen nappula siihen, Insert Bibliography. Nyt sinne generoitu automaattisesti lähdeluettelo. Tää on tietysti hyvä juttu. No tuonne väliin voidaan vielä lisätä
yksi lähdeviite, jolloin tämä tietysti taas järjestyy. Numero 1, 2, 3 pysyy tuo järjestys koko ajan oikeana. No nyt tämä on submitattu johonkin konferenssiin ja hupskeikkaa se ei mennytkään läpi, joten täytyy vaihtaa kokeillaan johonkin toiseen konferenssiin laittaa, niin vaihdetaan lainaustyyliä, eli otetaan tuollainen Chicago-käyttöön. No, nyt näköjään se tarjosikin tuollaiset pienet numerot, en mä kyllä tuollaista halunnut, löytyisikö täältä nyt joku enemmän Harvard-tyylinen, no tossahan se nyt oli. No nyt siellä on siis sukunimi, vuosilukutyylinen viittaus, ja sitä kautta myös lähdeluettelo parsiintuu uudestaan erinäköiseksi. Näin kätevästi Zotero hoitaapi hommansa. Jos mä haluaisin nää johonkin muuhun lähdeviitteiden hallintaohjelmaan laittaa nämä mun lähteet, niin mä voin tämän koko kirjaston exportata esimerkiksi BibTeX-muodossa tai RefWorks Baget-muodossa tai vastaavassa, eli ne saadaan ulos täältä Zoterosta kyllä johonkin muuhun ohjelmaan. Vastaavasti tänne voidaan importata joitakin kirjastoja, esimerkiksi täällä on EndNode XML ja RefWorksin muodot, sieltä voidaan tuoda kaikki lähteet Zoteron sisään. Ja sitten Zoterostahan tosiaan löytyy aika paljon niitä erilaisia lähdeviitetapoja. Sattuisiko tästä mun nenään suoraan silmään tuo, vai pitääkö käyttää Googlea? Katsotaanpa Zotero Citation Styles. Eli täältä löytyy tällainen kirjasto, mistä löytyy kaikki Zoteron tyylit ja niitä voi täältä hakea. Näitä on siis sellaiset 7-8000 tässä. Näköjään nyt on 8681, kun tarkastuttaa silmän käteen. Eli jos halutaan kaikki tyylit, jotka käyttää numeroviittausta, no niitä löytyy näköjään 4600, mitä näyttää tältä. Tuo näyttää tuolta, täältä voi niitä latailla sitten ihan vapaasti, tai niitä voi tehdä itsekin, jos tykkää. Semmoinen on Zotero, voin sitä omasta puolestani suositella, olen sitä käyttänyt nyt jo, mitähän sitä on 8 vuotta tullut käyteltyä, hyvin on toiminut. Ei nuo kilpailijatkaan tietysti mitään huonoja ole, mutta sitten tulee muistaa, että Zotero on ilmainen avoimen lähdekoodin tuote, joten sitä on hyvä käyttää pienemmissäkin piireissä. Tämmöinen esittely tästä.